loppiainen kääntyy ihan virallisesti päivän puolelle. Olemme saavuttaneet puolen päivän rajapyykin. Minä olen Sanna Jussila, kiitän seurasta ja toivotan tervetulleeksi Yle Uutiset ja uutisten jälkeen Juha Blomberin. Oikein mukavaa päivän jatkoa. Mikähän siellä Riikassa nyt? Kello 12 ja Pia Paakkunainen, hyvää päivää. Indonesiassa sään paranemisen toivotaan helpottavan kadonneen matkustajakoneen etsintöjä. Kova merenkäynti on estänyt sukeltamisen alueella,